ollaan jo 20 tänään tosiaan kalenterin parissa. Eli taisi olla 21 päivä tänään tosiaan. Joo, 21 päivä. 21. päivä on tänään. Eli katsotaan mitä sieltä luukku tuo tullessaan. Tällaista lankaa. Eli punaista lankaa. Tätä taisi olla jossakin vaiheessa aikaisemmin, ainakin oman mielen mukaan. Joo, Cherry Bomb on tuttu nimi tosiaan. Eli kirsikkapommi on tämä ja siis 100% akryyliä. Ja tosiaan puikko ja koukku suositus 3-4, sitten 33 grammaa ja 66 metriä on tässä samaa lankaa kuin on aikaisemminkin ollut tosiaan tää punainen lanka. Entäs mitäs täältä löytyy? Lucky Stars. Tää voisi olla vaikka savukeaskiankin, sieltä näyttää vähän sellaiselta, mutta onneksi ei taida kuitenkaan olla. Sille ei ainakaan olisi mitään käyttöä, mutta katsotaan onko tää niinku pelikortit vai mitä täällä mahtaa vai onko täällä jotakin muuta, katsotaan. Tyhjä looda. Kyllä, pelikortit. Okei, no ihan hauskan näköiset pelikortit, ei siinä. Tämmöiset vähän erikoisen väriset, ehkä tämmöistä oranssia ja violettia ja pinkkiä ja tumman sinistä on tuo väritys ja ihan kivat tämmöiset niinku tän laatikon tosiaan kun tän laatikon laittaa kiinni, niin tämä sama varmaan vähän niinku väritys tai siis toi kuvio kun tässä Lodiussa on. Mutta tuntuu vähän, että onko täällä nyt on mennyt ihmisille vähän silleen, että mitäköhän tänne nyt enää keksisi. Sitten heitä, tämmönen pelikorttiboksi, niin se kuulostaa hyvältä, pistää semmonen. Niin vähän jotenkin kuulostaa siltä, että on alkanut ideat olemaan vähissä näillä, jotka näitä on sitten kehitellyt näitä bokseja. Että en nyt oikein ehkä ihan ole tästäkään säväystynyt, miten se nyt sanoisikin, että ei säväytä tämäkään lahja tänään jotenkin, en tiedä. Olisi voinut olla vähän joku jännempikin kuin korttipakka, ehkä mun mielestä. No ei kai sillä sitten, näillä mennään kuitenkin eteenpäin, niin ei muuta kuin huomista kohden ja aattoa kohden, ei muuta kuin moikka moi!